10 minuuttia ennen ottelun päättymistä. Robin Lord, joka kävi viime kaudella loppukauden lainalla Vaasan palloseurassa ja sai siellä todella hyvin vastuuta. Ja Lord tulee pelaamaan tuohon keskikentän keskustaan. Toinen puoli aika käyntiin. Käydään joukkueiden kokoonpanot tässä kohtaa läpi. Vierasjoukkueen maalisuulla pelaa Jesse Joronen. Puolustuslinjassa vasemmalta oikealle 3 Mikko Hauhia, 8 Markus Joenmäki, 4 Jukka Sinisalo ja 27 Joni Aho. Keskikentän puolustavat pelaajat 7 Mika Mäkitalo sekä 6 Pyry Kärkkäinen. Ja ylemmät keskikenttämiehet 18 Konsta Hietanen, 19 Matti Klinga ja 20 Jonne Kemppinen. Ja piikissä pelaa Lahdella tuttu tapa numerolla 9 Rafael. HJK on kokoonpano Ville Valleen pelaa maalissa. Puolustuslinja 21 Mikko Sumusalo, 5 Tapio Heikkilä, 3 Valtteri Moreen, 2 Tuomas Kansikas. Keskikentän pohjalla pelaavat 22 maalintekijä Joel Perovuoja, 25 Sakari Mattila. Ylemmät keskikenttäpelaajat 8 Erfan Tseneli, 20 Schüllerin tilalle tullut ja 31 Robin Lordi ja 26 Dempa Savic. Ja kärjessä pelaa Joel Pohjanpalo, jonka pelinumero on 20. Ensimmäisen minuutin aikana toiselle puolelle Lahdelta 2 rikettä. Heikkilä taitavaa nosto laidalle. Sumusalo palauttaa uudestaan Heikkilälle. Ykkösellä pallo Mattilalle. Mattilalle tulee kiire. Ja siinä on Rafael ryövätä jopa Mattilalta pallon pois ja karata läpi ajoon. Sinisalo. Pallo korkeuksiin. Hietasen jalasta ja siltä näyttää, että Juha Malinen on pienen muutoksen tehnyt tälle toiselle puoliajalle, eli laitalinkit ainakin tässä vaiheessa ovat vaihtaneet puolia. Konsta Hietanen on mennyt oikealle puolelle ja keskityspallo on tuleva Jonne Kemppinen vasemmalle. Kemppinen saa puskettua pallon eteenpäin. Rafael on jo saamassa kyllä siinä pallon haltuun, mutta lipsauttaa sen lopulta päädystä yli. FC Lahti on edellisen kerran pystynyt täällä Helsingissä voittamaan vuonna 2008. Tuolloin tärkeä voitto Lahdelle, sehän tuo kausihan päättyi Lahden osalta pronssimitaleihin. Tällä kaudella keskinäinen kohtaaminen Lahdessa päättyy HJK-voittoon. Viime kaudella joukkueet kohtasivat 2 kertaa täällä Helsingissä ja HJK voitti molemmat ottelut samoin lukemin 2-0. Lahdessa puolestaan viime vuonna Lahti pelasi erinomaisen pelin HJK:ta vastaan, voitti 3-0. Joronen, joka siis edelleen on Fulhamin maalivahtina. Tuore tietohan kertoo, että Fulhamin konkarimaalivahti Mark Schwarzer on jättämässä Fulhamia. Tiedä sitten, kuinka paljon tuo nostaa Jorosen osakkeita seurassa. Pohjanpalo hakee keskitystä keskustaa, mutta Jukka Sinisalon jalat ovat välissä. Toisen puoliajan ensimmäinen kulmapotku, se tulee HJK:lle oikealta puolelta ja kulmapotkua antamaan Robin Lord, 20-vuotias pelaaja. Mattila Savic, pohjanpalo ja kumppanit odottavat. Joroden vaikeasta paikasta pystyy nyrkkeilemään ja Lahti purkaa. Kansikas. Rafaelia rikotaan ja Lahti pääsee jatkamaan peliä. Tässä vielä tuo Jorosen hyvä nyrkkeily, siinä on trafikia hänen edessään sen verran, että ei ole helppo paikka maalivahdille. Nyt pallo on jo toisella kenttäpuoliskolla. Ahon ja Sinisalon kautta pallo Klingalle. Tänään Lahdella avauskokoonpanossa ainoastaan yksi pelaaja on onnistunut maalinteossa tällä kaudella Veikkausliigassa. Ja hän on Rafael, joka on iskenyt 3 maalia. Ja todellakin poissaolijoita on runsaasti Lahdella. Lorenz Hertz ja Vini Dantas ovat pelikiellossa. Lisäksi poissa ovat Jussi Länsitalo, Riku Heini, Tommi Kari. Joni Kaukohan lähti jo aikaisemmin Saksaan ja hänen kanssaan Saksaan sitten lopulta lähti myöskin Joel Mero suunnitellusti. Mero pelasi vielä edellisessä kamppailussa Interia vastaan, mutta se jäi tällä haavaa viimeiseksi Merolla Lahden paidassa. Savic.
Mattila tekee hyvää pystyjuoksua ja lähtee haastamaan Sinisaloa. Hyvä yritys jälleen Mattilalta, joka on ollut kyllä ehdottomasti kentän hahmoja tänään. Moreenin päästä pallo pohjan palolle. Tseneli. Sinisalo liukuu. Aho. On syöttö Mäkitalolle. Aho uudestaan vapaana. Laidalla odottelee myös Hietanen. Keskitys tulee keskustaan, mutta lipuu aina Valleenille saakka. Ja siinä kyllä nyt aivan turhaan Jonne Kemppinen käy riuhtomassa. Valleen oli vähän eri mieltä, että tästä nyt ei olisi tarvet vaparia viheltää, koska pallo jäi Valleenin haltuun. Tästä näin Kemppinen käy kädellä. Eipä tästä kuitenkaan hätillä lähde korttia nostamaan, mutta aika outo teko Kemppiseltä. Hansikas. Pohjan palo. Pystyy kuolettamaan pallon. Savic. Hauhia. Hauhia lähtee nousuun. Syöttö keskustaan. Rafael. Mäkitalo. Vieressä menee Hietanen. Kolme pelaajaa on odottamassa keskitystä. Myös Hauhia on noussut ylös. Rafael ei yletä palloon. Hyvä keskitys tulee Konsta Hietaselta. Ja siinä on aukeamassa kyllä Laadelle hyvä maalintekopaikka. Mutta ei aivan yletä Rafael palloon. Seurauksena on Lahden tämän päivän ensimmäinen kulmapotku. Ja se tulee vasemmalta puolelta. Joni Aho antaa. Rafael sillä maalin läheisyydessä. Muut pelaajat lähtevät taustalta liikenteeseen. Pallo tulee maissa sinne HJK-pelaajien jalkoihin. Hauhia heittää puoleen kenttään. Joenmäki, Sinisalo. Sinisalo pelaa pallon laidalle. Aho etsii keskityspaikkaa, ei sellaista löydä. Sinisalo takaisin Aholle, joka on aika yksin. Nyt tulee Kärkkäinen taustalle auttamaan. Keskitys kuitenkin lähtee jo Heikkilän jalasta pallo eteenpäin. Aho, Sunusalo peittämässä. Ahon keskitys tulee, mutta se menee yhdestä pompusta suoraan Mille Valleenille. HJK:han aloittaa mestareiden liigana toiselta karsilta kierrokselta virolaista Nömme Kaljua vastaan. Ensimmäinen osaottelu pelataan täällä Helsingissä Sonera stadionilla 17. päivä kuluvaa kuuta. Ja aika sopivaan saumaan tässä HJK:lle tulee vähän pidempi breikki veikkausliiga-otteluista. Nimittäin ne seuraavan kerran HJK pelaa vasta perjantaina 12. päivä kuluvaa kuuta. Tuolloin mielenkiintoinen kamppailu täällä Sonera stadionilla, kun HJK saa vastaansa Vaasan Palloseuran. Ja myöskin Urho TV:n televisioima ottelu. Lahti pelaa seuraavan kerran viikon päästä maanantaina. Tuolloin Lahti pelaa kotiottelun Myllykosken Palloa vastaan. Hansikas ravaa pallon perään. Vahvasti Sinisalo pääpallossa ennen Loodia. Heikkilä. Hyvä syöttö eteenpäin. Lood syöttää laidalle Tsenilille, joka tällä toisella puolella on kosketuksen päässä. Tämä on varma varoitus jo. Aho niin paljon käytti käsiään ja pelasi kovaa Tseneliä vastaan jo ensimmäisellä puoliajalla, että tästä tempusta toinen FC Lahden varoitus tänään. Lahti varmasti tietää, että toista maalia ei ole kyllä varaa HJK:ta vastaan päästää. Niin lähissä kuitenkin Lahden omat tekopaikat ovat tänään tähän mennessä olleet. Lahden keskitys jää Mäkitaloon. Mäkitalo.
Perovo on aika ahtaassa paikassa. Pääsee kuitenkin keskittämään ja pallo tulee. Viiteen metriin maalista, mutta ei ole kukaan jatkamassa palloa reppuun. Perovo, pallo haltuun. Sitten syöttö keskustaan, mutta ei onnistu pohjanpalo viimeistelemään. Hyvin Perovuo maltaa, jolle pohjanpalon sijoitus menee ohi etutolpasta. Loistotekopaikka HJK:lla. Mattila puskee pallon Tsenelin kautta pohjanpalolle ja sitten on Tseneli vapaana. Hieno ulkosyrjäsyöttö tulee pohjanpalolta. Nyt on Lahti hätää kärsimässä. Tällä kertaa Aho saa Tsenelin kuriin. Ja tästä kun käynnistyy vastahyökkäys, Hietanen. Aho, Lahti rauhoittaa. Sinisalo vaihtaa puolen vasemmalle. Auhia. Joenmäki. Meillä on kasvatti Joenmäki Mäkitalolle. Raisiossa syntynyt pelaaja keskustaan Klingalle. Perovuo katkaisee. Tseneli, Perovuo. Ilmassa HJK pallottelee Lord. Saa vielä jatkettua eteenpäin. Aho. Joenmäki. Saa pallon uudestaan. Tavoittelee Kemppistä. Kemppinen saa kyllä jatkettua, mutta taas sitten pallo menee päädystä yli. Vahvasti on HJK pystynyt tänäänkin puolustamaan. HJK:lla siis kaksi edellistä ottelua. Maali on pysynyt puhtaana. Mutta yllättävän suuret vaikeudet HJK:lla kotipeleissä on ollut siis tällä kaudella 8 ottelusta. Ainoastaan 3 voittoa ja 11 pistettä. Maalierolla 12 tehtyä, 6 päästettyä. Lahti on pystynyt kertaalleen voittamaan vieraissa tällä kaudella 7 vieraspelissä. Lahti on tehnyt ainoastaan 3 maalia. Kansikas. Lord pelaa pallon laidalle, pohjanpalo antaa pallon mennä Savicille, pohjanpalo jää siihen taustalle odottamaan. Savic kuitenkin lähtee keskittämään itse maalin suulle ja pallo menee sivuverkkoihin. Jopa Savicen toisessa kaudella teki hongassa 15 maalia. Se on hänen yhden kauden maaliennätyksensä. Jopa Savicillä myöskin sopimus HJK kanssa kauden 2015 loppuun saakka. Mattila päästä pallokkaan kansikkaalle uudestaan Mattila. Pohjanpalo ottaa pallon haltuun ja Tseneli näkee vapaana Lordin. Siinä olisi paikka lähteä oman ratkaisun. Lord yrittää syöttää pohjanpalolle. Uudestaan pallo Lordille. Toiseen autoon Savic ampuu. Jokainen torjuu vaivoin tämän maalaukauksen ja kulmalipulle mennään. Nyt on kyllä HJK:lla hyvä taatsi tällä hetkellä päällä. Niin kuin Perovuo totesi haastattelussa ensimmäisen puolen jälkeen, niin ei pidä passivoitua, mieluiten tehdä maalin tai kaksi itse ja varmistaa sitä kautta voitto. Ja siltä tämä toisen puolen ajan alku on myöskin näyttänyt. HJK 4. kulmapotku Erpan Tseneli kulmalipulle vasemmalle puolelle. Ja Rykelma on jälleen Jorosen edessä miehiä. Ja hyvän näköinen keskitys tulee! 2-0 Dempa Savic maalin tekijänä. Loistavan kulmurin pystyy Tseneli antamaan. 59. peliminuutti. Dempa Savicin 7. maali jo tällä kaudella. Näin on enää 1 maalin päässä Veikkausliigan maalipörssin kärjestä. Kädessään on tällä hetkellä IFK Mariehamnin Devor Orcil. Dempa Savicille Veikkausliigan uran 41. maali. Kova on ollut kampialaisen tehtailu. Suomen pääsarjassa 120. ottelu ja 41. maali. Ja nyt on kyllä Lahdella paljon tekemistä. Täytyy vielä muistaa, että siellä on ainoastaan nuorukaisia Lahdella tänään heittää vaihtopenkiltä kehiin, mutta tietysti sitäkin nälkäisempiä. Ja heti Malinen siellä
lähtee jo vaihtoja suunnittelemaan tässä 2-0 tilanteessa. Tänään on todella hieno yleisömäärä, maanantai peli Helsingissä, miltei 5000 katsojaa paikan päällä. Tunti peliä täynnä, Hietanen pudottaa, Klingaa, Kärkkäinen. Kärkkäinen tähyilee laidalle ja saakin annettua pallon Aholle, Ahon keskitys ja Mäkitalo pääsee puskemaan. Lahti näyttää, että valmiina ollaan kiriin. Erittäin hyvä maalintekopaikka. Nyt on pari hienoa keskitystä nähty oikealta puolelta. Tällä kertaa Aho antaa ja Mäkitalo syöksyy paikalle. Loistopaikka Lahdella, mutta pusku, ei se paljoa mene ohi. Mäkitalo oli lähinnä avata tämän kauden maalitilinsä. Mikko Mäkitalohan on mestaruuden voittanut Interissä vuonna 2008. Yhteensä 7 kautta Mäkitalo pelasi Interissä välissä vuoden 2009. Valkeakosken Hakassa nyt on toinen kausi menossa lahtelaisjoukkueessa. Lord pelaa pallon Kansikkaalle. Kansikas pudottaa Mattilaa. Geneli pyörii ja pyörii. Joutuu kuitenkin pelaamaan alaspäin. Mattilan syöttöyritys pohjanpaloa kohti. Moreen. Kansikas Heikkilälle. Kuluttava ja uuvuttava tämä ottelu on vierasjoukkueelle. Olutlahti on pyrkinyt prässäämään paljon, mutta HJK on pystynyt liikuttelemaan palloa nopeasti koko ajan. Klingaa. Mäkitalo. Mäkitalo nurin. Siitä vapaa potku vierasjoukkueelle. Ja sitten on ensimmäisen vaihdon paikkaa ja lisää juoksuvoimaa kärkeen. Lahti lähtee hakemaan. Olli Tynkkynen on tulossa sisään. Ja Jonne Kemppinen otetaan kentältä sivuun. Olli Tynkkynen on vasta 19-vuotias pelaaja. Viime kaudella pelasi jo 16 veikkausliigaottelussa. Ja onnistui myöskin maalin teossa viime kaudella. Ja Tynkkynen tulee pelaamaan siihen Kemppisen paikalle. Odotteli siinä syöttöä Hauhialta. Hauhia pelaa lopulta alaspäin. Kärkkäinen. Kauan kestää Kärkkäisen ratkaisu ja menettää pallon. HJK vastahyökkäykseen. Mattilalle syöttö vähän jalkoihin. Lord on aivan vapaana laidalla. Ja neljän pelaajan rintamana on HJK tulossa. Lord pelaa eteenpäin. Sinisalo hyvin aavistaa tämän syötön. Ja pääsee väliin eikä päästä Perovuota karkuun. Mutta kulmapotku on seurauksena edellisestä kulmapotkusta. Muutama minuutti sitten HJK pystyy tekemään tämän ottelun toisen maalinsa. Silloin kulmapotku oli vasemmalta puolelta. Ja Geneli antoi. Nyt mennään oikealle puolelle ja sieltä kulonpotkut antaa vaihdosta puolella kentälle tullut Robin Lord. Ja tämä tilanne Lahden pitää tietysti selvittää, mikäli meinaa pisteistä tänään kamppailla. Siihen etukulmalle Lordin keskitys tulee pohjanpalon päähän, mutta Sihti ei ole vielä pohjanpalolla tänään ollut kohdillaan. Perovuo. Kärkkäinen pääsee riistämään pallon ja pelaa hyvän syötön laidalle. Nyt pitäisi Hietasen lähteä haastamaan. Eipä lähde, vaan yrittää keskitystä suoraviivaisesti Rafaelille Tapio Heikkilä välissä. Kusta Hietanen debytoi liigassa jo 17-vuotiaana välissään. Hietanen on käynyt pelaamassa pari kautta myöskin Myllykoskella. Aho. Sinisalo pelaa pallon boksin sisään. Hyvä yritys Lahdelta. Ja missä vaiheessa sitten HJK seuraavat vaihtonsa ottaa? Lord on tullut tänään jo kentälle, mutta sellaisia miehiä löytyy vielä vaihtopenkiltä kuin Mikael Forssell, Teemu Tainio, Sebastian Manström, Matias Lindström sekä Nikolai Alho.
Lahdella tuo yksi vaihto tehtynä ja kaksi kenttäpelaajaa on, olisi vielä vaihtopenkillä mukana, eli Aapi Helvenlahti sekä Onurai Köössä. Kärkkäinen joutuu ahtaalle. Saa kuitenkin pallon pidettyä omalla joukkueen. Suoraan 26 vuotta Pyry Kärkkäisellä ikää ja pikkuhiljaa alkaa 200 ottelun rajapyykki Veikkausliigassa kolkuttelemaan. Mattila rikkoo Rafaelia ja Lahden vapaa potku. Hietanen juoksee oikealta puolelta antamaan tätä vapapotkua. Ja nyt on kyllä kohtuullisesti Lahti asettanut miehiä ylös. Ainoastaan pari pelaajaa jää puoleen kenttään, mutta tällä kertaa Hietasen keskitys lipuu suoraan Valleinin käsiin. Sumusalo. Ojiko on sen verran vähän vasemmalta laidalta pelannut tällä toisella puolella, että Sumusalokaan ei ole päässyt samanlaisia nousuja näyttämään kuin mitä ensimmäisellä puolella nähtiin. Ja sitten onkin seuraava vaihdon paikka. Sebastian Manström on tulossa kehin HJK:lta ja Erfan Tseneli kentältä pois. Toisen maalin syöttäjä. Ja yleisö osoittaa suosiotaan Tsenelille, joka tänäkin on pelannut kyllä erittäin näyttävää peliä. Ja samalla yleisö toivottaa tervetulleeksi kokkolalaislähtöisen Sebastian Manströmin kehiin. Kolmas kausi nyt Manströmillä HJK-joukkueessa. Uran alkuunhan pelasi 3 vuotta Pietarsaaren Jarossa. Ikää Manströmillä vasta 24 vuotta. Siitä huolimatta kohtuu kokeneesta pelaajasta on kysymys. Pohjanpallo. Kansikas Manströmille, joka tulee oikealle puolelle keskikentälle. Savic vaihtaa toiselle puolelle tämän vaihdon myötä. Uudestaan Manström vahvasti pelaa jälleen Mikko Hauhia. Ja kapteeni Hauhia on näyttänyt taistelun esimerkkiä tänään lahtelaisen joukkueesta yllin kyllin. Sinisalo. Hietanen hakee tynkkystään, mutta pallo menee pään yli. Tuomas Kansikkaalla Veikkausliigan uralla 1 tehty maali. Yli 150 kamppailua pelattuna. Manström tuoreilla jaloilla kuljettaa palloa. Savic olisi paitsiossa. Ja lopulta Manström menettää. Ja sitten lähtee kaukaa. Ahon yritys. Tänään on nähty puolesta kentästä parikin ratkaisua. Ensimmäisellä puolella Sakari Mattila yritti keskiympyrästä maalivahdin ylitystä. Ja nyt oli Ahon vuoro. Kärkkäinen, Klinga, Hietanen, Sinisalo ja Pohjanpalo taistelevat ja pallo jää HJK:lle. Ahtaassa paikassa on Pohjanpalo tällä kertaa. Taustalla olisi Savic odottelemassa. Siihen myöskin syöttö tulee. Savic hakee Manströmiä, joka leikkaa. Poikittain näin. Lahti pelaajat välissä. Ja seuraava kulmapotku HJK. 70. peliminuutti. Tseneli on otettu vaihtoon, joten Sakari Mattila menee antamaan tällä kertaa kulmapotkua vasemmalta puolelta. Tämän toisen puolen ajan
ainoa maalin HJK on nimenomaan kulmapotkusta tehnyt. Tuolloin Dempa Savic oli maalin tekijänä. Mattila ja takatolpalle tulee, mutta leijaa Savicin yli. Rafaelin katseet käyvät tällä hetkellä, kun Lahden kirja odotellaan. Klingaa. Sinisalo. Sinisalo hakee Rafaelia. Pallo Valleinille. Mattila. Mattila pistää Savicin vauhtiin. Ei ole, on sittenkin paitsio. Se oli nippa-nappa tilanne. Niin kuin tästä nähdään, niin todella, todella niukka paitsio. Klingaa. Parikin pelaaja yrittää liukua palloa pois Klingalta, mutta se ei onnistu. Hauhiaa. Hyvä syöttö keskelle. Kärkkäinen. Kaksi pelaajaa odottelee oikeassa laidassa. Sinne peli leveälle. Hietasen keskitys pysähtyy ensimmäiseen pelaajaan. Kärkkäinen. Liian hiljainen syöttö tulee Pyry Kärkkäiseltä. Ja näin pallo jää Sumusalolle. Mutta hyvä taistelu tulee lopulta Kärkkäiseltä, jonka mukaista edellinen tilanne lähti. Ja lopulta Lahdelle vapaa potku. Kärkkäinen. Hietanen. Aika nopeasti Hietanen koko ajan keskityksiin pyrkii laidaltaan, mutta viimeisimmät keskitykset ovat jääneet järjestäen HJK-pelaajille. Sinisalo, Hietanen etenee laidalla. Rafael ja Tynkkynen odottavat keskustassa ja Tynkkynen tulee taustalta. Mikä on tuomariston tuomio? Kyllä avustava näyttää, kulma lipulle mennään. Kyllä se kansikkaasta menee lopulta pallo päädystä yli. Ja tässä piilee nyt Lahden mahdollisuus. Jälleen Rafael maalivahdin eteen ja taustalta lähtevät liikkeelle Tynkkynen, Kärkkäinen, Sinisalo, Joenmäki. Ja siihen Sinisaloa kohti pallo on tulossa. Klinga. Klinga pyörii pallon kanssa, kaatuu sitten omia aikojaan. Ei ole rikettä. Kyllä. OJK on sivuraja heittoon. Hyökkää HJK vaatii täällä kannattajaryhmä. He janoavat lisää maaleja. Aivan sellaista ilotulitusta HJK ei ole pystynyt kotikentällä kotiyleisölle näyttämään kuin mitä vierasottelussa, jossa maaleja on tullut roppakaupalla. Kahdessa edellisessä vierasottelussa HJK on tehnyt yhteensä 9 maalia. Sinisalo keskittää, Hietanen ei osu palloon, Tynkkynen. Pallo pysyy rajojen sisäpuolella. Tynkkynen keskelle Klingaa, hakee vasurille vetopaikkaa, Mäkitalo. Mäkitalo Ahoa tavoitellen, Savicin purku ja Rafaelille. Rafael onnistuu, neljäs maali tällä kaudella, 74. peliminuutti. Ja kyllä tästä vielä kamppailu tulee. Siinä Savicin pusku jää suoraan Rafaelille ja ottaa kimmoketta Tapio Heikkilästä tämän Rafaelin laukaus. Ja yllättää näin ollen Valleinin. Selkeästi pallo muuttaa suuntaa klubitopparista. 2-1 ja uudet asetelmat kamppailuun on luotu. Rafaelille siis neljäs maali tällä kaudella. Veikkausliiga-uran 108. osuma. Mutta nyt on HJK tulossa. Joel Pohjan palo ampuu vasurilla. Voi sanoa, että kulmalippua kohta. Se oli yhteensä 9. maali tehtynä Lahdelle tällä kaudella.
16 kamppailu Lahdelle. Tämä HJK:lle 17 kamppailu ja 34 maalia HJK on pystynyt jo tekemään, eli keskiarvolla 2 per ottelu. HJK:han on tehnyt, tehnyt eniten maaleja Veikkausliigassa ja päästänyt toiseksi vähiten. Rafael Kärkkäinen ja jälleen pallo laidalle, mikä on Ahon keskityskunto. Eipä tulekaan tällä kertaa keskitystä. Yrittää itse vasurilta laukaustaa Lord Savage. Pohjan pallo tietysti hyökkäyksessä mukana. Myös Manström on tulossa taustalta. Siinä viilettää Manström kuvaruudussa ja menee oikealle puolelle. Aho, jolla on kortti alla, tyrmää Savicin. Vapaa potku Lahdelle. Jahas. Loukkaantumista toipunut Teemu Taidio on hetken kuluttua tulossa kentälle. Ja nyt käy yleisö kulmana, kun Lahdelle vihelletään vapaa potku, otteet kovenevat ja selkeästi säpinää tuon Lahden kavennusmaalin jälkeen kentälle tulee. Manström katkaisee syötön. Jättää kansikkaalle. Hauhia kaataa Manströmin, ei rikettää. Tässä kohtaa HJK ottaa tuon pelaajavaihdon. Teemu Tainio tulee kentälle ja todella hyvän pelin pelannut Sakari Mattila otetaan pois. Hienoa nähdä Teemu Tainio jälleen tosi toimissa mukana. Tulee pelaamaan viimeisen vartin kamppailuun. HJK ja Sixten Boström on näin ollen käyttänyt kaikki pelaajavaihtonsa. Manström. Perovuo Savicille. Savic nostaa pallon ylös. Lord. Tainio. Manström. Ja niin paljon koko ajan Lahti satsaa hyökkäykseen. Niin kuin tietysti pitääkin, että HJK:lle kyllä tilaa löytyy. Ja taitavat pelaajat tässä varmasti tulevat tekopaikkojakin rakentamaan. Lord. Tainio. Perovuo pudottaa Sumusalolle ja saa pallon takaisin laidalla. Nyt pääsee Aho katkoon, mutta pallo ei jää Lahdelle. Sumusalo. Aho tulee hyvin Savicin takaa katkaisemaan. Ei syöttö suuntia ole ylöspäin ja palautus lopulta aina maalivahti Joroselle saakka. Joenmäki. Rafael. Sitten on laidalla tilaa ja sieltä pääsee Aho hakemaan omaa ratkaisuaan. Sumusalo on vastassa. Aho törkkää pallon eteenpäin. Klinga yrittää keskittää ja saa sen jälkeen suojattua pallon päädystä yli. Lahden kolmas kulmapotku. Kaikki kulmapotkut tällä toisella puoliajalla. Lahden pelaajat ovat saaneet koko ajan uutta intoa siellä toinen toistaan kannustaen. Lähtevät topparitkin nousemaan kulmapotkutilanteeseen. Ja aivan vastaavalla miehityksellä kuviolla Lahti lähtee nyt menee Mäkitalokin seuraavana miehenä myöskin boksin sisään. Täällä vasemmalla puolella tuomarin vieressä odottelemassa. Ja siitä pääsee Joenmäki ampumaan. Klinga ampuu, mutta laukaus menee aika roimasti yli maalin. Yksikin piste tästä ottelusta varmasti olisi Lahdelle todella maistuvaa. Voittoputki on alla Juha Malisen suojateilla. 3 perättäistä voittoa. 4 otteluun Lahti ei ole tappiota kärsinyt. Mutta tässä sarjassa tietysti
Tukala paikka on edelleen Lahdella, kun pohjan palo on läpiajossa. Mitä tekee Joronen? Ei tarvitse tehdä mitään ja sitten osuu ikävästi pohjan paloon jalka Jorosta päähän. Toivottavasti nyt ei käynyt pahemmin. Todella ilkeästi pohjan palon jalka kumahtaa sinne suoraan otsalohkoon. Eikä mitään sen kummempaa. Todella kova kolaus. Tainio käynnistää, mutta ei ole kyllä pohjanpalon sihti ollut tänään lainkaan kohdallaan ja ai kun ikävästi. Onneksi ei ole polvi, joka kopsahtaa, vaan reisi tuossa kohtaa. Jos polvi olisi tuossa napsahtanut Jorosen päähän, niin sitten olisi voinut tulla kyllä todella ikävää jälkeä. Kärkkäinen taistelee pohjanpalolta pallon pois. Mutta sitten jatko ei enää onnistu. Kansikas. Ja pallo suoraan sivusta yli. Klingaa. Hauhiaa. Nyt on kaksi pelaajaa jälleen pistänyt pelin leveälle. Aho, Hietanenkin odottaa laidalla ja saa pallon. Sinisalo. Klingaa. Hauhiaa. Klinga yrittää palloa sinne 16 tienoille. Rafael kääntyy pallon kanssa, pelaa lopulta syötön eteenpäin. Olisi voinut kyllä syöttää hieman aikaisemmin, kun Aho siellä oli odottelemassa. Savic pääsee suojaamaan pallon päädystä. Urho TV:n seuraava Veikkausliiga TV-ottelu on vuorossa 12. päivä kuluvaa kuuta, se on perjantai-päivä, tuolla on vastakkain HJK ja VPS. Hauhiaa. Joenmäki tavoittelee Mäkitaloa, Kansikas välissä, Tainio. Pohjanpalo, kova taistelu. Joenmäki. HJK puolustusasetelmassa, mutta niin kuin on nähty tässä viimeisen 10 minuutin vartin aikana, niin nopeasti HJK lähtee vastahyökkäyksiin niin kuin tässäkin ja koko ajan pohjanpaloa ruokitaan. Sinisalo tulee rinnalle, pohjanpalon paikkaa tässä, asettelee kauan ja Sinisalo pääsee peittämään vasurin. Kauas lähtee Jorosen avaus, Tynkkynen yksinäisenä miehenä, kolmea raitapaitaa vastaan, Mäkitalo. Nyt sortuu Mäkitalo oman näppäryyteensä. Hauhiaa. Mäkitalo kaataa Tainion. HJK vapaa potku. Moreenin ja Perovuo kautta pallo korkealle. Savic lähtee perään. Sinisalo saa uudestaan pallon Aholta. Hietanen ja Sumusalo molemmat hyppäävät pallon alitse. Sumusalo. Hieno liukuu Sinisalolta, joka on ollut kyllä mies paikallaan. Yleisö vaatii tästä vapaa potkua, mutta sellaista tulee. Puhdas oli Sinisalon liuku. Todella hyvä peli on Sinisalo tänään esittänyt. Nyt on kuitenkin jo vapaa potkun paikka, kun Hauhia repii
vastustajan nurin. Nyt HJK itse tupuloi pallon Lahdelle ja Klinga kääntää vastahyökkäykseen syöttö Mäkitalolle. Tynkkynen ja Rafael leikkaavat puolustuslinjassa poikittain. Nyt pallo tulee Rafaelille, hän hakee Tynkkystä. Mutta ei tule tästä vastahyökkäyksestä valmista. Rafael Lahden maalintekijänä tänään HJK-maaleista ovat vastanneet Joel Peruvuo sekä Dempa Savic. Kansikas, Manström liikkuu pallon perään. Kärkkäinen tulee iholle kiinni, mutta ei saa Manströmiltä palloa pois. Perovuo. Hyvin lukee Joenmäki tämän syötön. Kärkkäisen jatko Joenmäelle. Joenmäki ohittaa Loodin. Tynkkynen. Joenmäki. Vähin aika on käymässä Lahdelta. Kovin montaa minuuttia ei lisäaikaa ole luvassa tälle toiselle puoliajalle. Tälleen on Hauja ylhäällä taistelussa. Pohjan palo. Yrittää vapauttaa Savicia, Aho. Sitten pohjan palo taustalta 2-1, mutta pohjan palolta liian kova ensimmäinen kosketus. Ja jälleen on Joenmäki toppareista. Tällä kertaa se mies paikallaan Lahden joukkueesta. Ja kyllä tässä HJK:lla on ollut jo sellaisia paikkoja sinettejä pistää. Varmistava maali Lahden verkko, mutta ei ole tähän mennessä onnistunut. Näinkö on, että Lahti tässä tulee sitten vielä tasoihin. Hauhia kamppailee pallon mustapaidoille. Rafael. Mäkitalo, Klinga. Oikealla laidalla Hietanen on koko ajan vapaana. Sinisalo. Sinisalon syöttö yrittää Aholle. Hietanen. Hietanen vaihtaa puolta, Hauhia. Hauhia laukoo itse. Puolivolleista lähtee laukaus, mutta yli maalin menee. Malisella olisi vielä kaksi vaihtoa käytettävissä, mutta voi olla, että Malinen jatkaa tällä ryhmällä päätösvihellykseen saakka. Savic pohjan palo pudottaa. Lord, Manström, Tainio. Manström vaihtaa puoltaa, Savic odottelee. Ja lopulta pallo hänen jalkansa tulee, Perovuo. Yleisö vaatii vetoa ja sellainen lopulta tulee, mutta ohi menee. Perovuo on päästä pallo Kärkkäiselle, sitten Mäkitalolle ja sitä kautta edelleen Tainio. Kansikas menee Mäkitalon ohi. Manström pohjanpalon paitsi, jossa hetken aikaa ei ole enää. Manström kuljettaa. Ei kuitenkaan pistä palloa liikkeelle. Koko ajan aika kuluu HJK:n hyväksi. Ja HJK pääsee vielä hyökkäysalueella palloa pitämään. Kansikas. Pohjanpalo. Kärkkäinen. Mäkitalo. Mäkitalo pistää toista puolelta nousevan Tynkkysen vauhtiin. Rafael jyrää tietään eteenpäin ja yrittää keskittää ja kulmalipulle mennään. Kansikas on välissä. Lahden neljäs kulmapotku.
Ja nyt nousee myös maalivahti Joronen ylös. Pikkuhiljaa 90 minuuttia täynnä. Kookas maalivahti on oranssissa paidassaan myöskin noussut maalintekotilanteeseen. Ja menee aivan maalin edustalle. Siinä myöskin pallo on tulossa, mutta HJK-pelaajat pääsevät väliin. Klinga nostaa eteenpäin. Ei ole paitsio! Ja saksipotku tulee Jukka Sinisalolta. Mutta Valleen torjuu. Tilanne jatkuu edelleenkin. Kärkkäinen. Edelleen mennään lähelle HJK-maalia. Mutta pallo tulee Valleenin hänäppeihin. 90 minuuttia täynnä ja 3 minuuttia pelataan vielä lisäaikaa. Klinga nostaa. Ei nouse lippu. Hieno on saksari. Loistava on Valleenin torjunta. Tämän suorituksen esittää Jukka Sinisalo. Perovuo, Savice ja korjataan 2 minuuttia on lisäajan pituus, ei 3 minuuttia. Eli nyt tulee kyllä todella kiire Lahdelle, koska pallo jää edelleen HJK:lle puolen kentän tuntumassa. Kova taistelu on ollut Malisen suojateilla. HJK on marssimassa voittoon ja samalla takaisin sarja kärkeen. Lahden tilanne on synkkä, vaikka on voittoputki. Sarjasijoitus toiseksi viimeinen. Sarja Jumbo, valmentajavaihtelu JJK 4 pisteen päässä. Lord. Taitavasti Lord pystyy pyörittämään. Hauhia käyttää jo vähän käsiäänkin. Kansikas ja rajaheitto tulee Lahdelle. Viimeinen minuutti käynnissä. Paikan päällä tänään 4903 katsojaa. Perovuo. Kakkospallo on jäämässä HJK:lle. Pohjanpalo pelaa viereen. Tainio. Savic menee vierellään. Nyt pitäisi iholle päästä Lahti-pelaajien kiinni. Savic. Pystyy pelaamaan alaspäin. Perovuo. Uudestaan Savic. Parikymmentä sekuntia enää jäljellä ja HJK:lle tulee rajaheitto. Ja tässä kohtaa ei suurempaa kiirettä helsinkiläisillä ole. Missä vaiheessa Vesa Hätilä puhaltaa pillinsä ottelun päättyneeksi? Kauan kestää HJK:lla rajaheiton suorittaminen. Nyt vasta sieltä Sumusalo tulee puolesta kentästä rajaheittoa heittämään. Soiko pilli heti tämän rajaheiton jälkeen? Eipä soi ainakaan vielä. Savic on menossa keskustaan. Pohjanpalo tulee taustalta. Pohjanpalon syöttö. Lord etsii vetopaikkaa itselleen. Murtautuu, päätyy saakka. Palo toiselle puolelle. Se jää edelleen HJK:n haltuun. Manström, Tainio pelattavissa vieressä. Ja HJK kyllä tyylikkäästi hallitsee nämä lisäminuutit. Palo koko ajan HJK:n hallussa. Kansikas. Eikä vieläkään peliä puhalleta poikki. Manström. Ja sitten ottelu vedetään päättyneeksi. HJK voittaa lukemin 2-1 ja siirtyy takaisin sarjakärkeen, kun HJK on 17 ottelua pelattuna. Lahti teki tästä hyvän näytelmän. 2-0 tappioasemasta vielä kavennusmaali. Ja Lahti esitti taistelutahtoa, mutta HJK kuitenkin rutiinilla ja hyvällä puolustamisella pystyy nappaamaan 3 pistettä päivän kamppailusta. Ensimmäinen puoliaika päättyy 1-0, maalintekijä Joel Perovuo 2-0, Dempa Savic ja 2-1 kavennuksesta vastasi Rafael. 17 ottelua HJK:lla pelattuna, pisteitä 33 ja maalieron turvin HJK sarjakärkeen ohi FC Hongan. Lahti puolestaan 16 ottelua pelattuna, pisteitä 15 ja sarjasijoitus pysyy samana eli 11. Toista.